No niin, semmonen kuvan kaunis Fiesta olisi kaupansa. Viikon seisonut täällä pihalla, kun mulla ei tällä autolla ole enää käyttöä. Tuli ostettu toinen auto tilalle. Vielä on tieliikenne käytössä ainakin tällä hetkellä. Katsotaan miten se hyrähtää. Ops. Hienosti lähti käyntiin. Ei kuulu ylimääräisiä ääniä. Ajattelin tulla tossa isusta pesee tosta, niin ja ei tosiaan ei oo vikavaloja mittaristossa. Kilometrejä 213 590. Mut lähdetään ottaa autoa sisälle, niin saadaan tuossa sisusta pesuun ja sit mä pystyn näyttää sisälämpötiloissa, että toi ilmastointi pelaa. Nyt pakkasellasta on vähän hankala näyttää ulkona. Mut ulkokuoresta siellä on edellisen omistajan paikkamaalauksia tuolla. Muuten on niinku ikäisekseen Fiestaksi aika siisti. Samaten siinä on paikkamaalaus. Olisikohan tällä puolella kanssa ollut tossa ja tuolla. Eli siinä on näköjään sinkkimaali edellisen omistajan toimesta laitettu, että ruoste ei pääse etenemään. Ja ihan hyvin näyttää pysähtyneen tohon. Mut muuten on niinku ikäisekseen erittäin hyvän näköinen Fiesta. Nyt mä otan tuossa sisällä sitten lisää vielä materiaalia, kun päästään testaamaan ilmastointia. No niin, nyt on sisusta putsattu. Perholusta tuli oikein kivan näköinen. No netkeä. Katsotaan nyt tätä ilmastoinnin toimintaa. Eli meillä on nyt vaan viileimmällä. Ilmastointi ei ole päällä. Tällä hetkellä tulee 10 asteista ilmaa, 10,7. Nyt laitetaan ilmastointi päälle. Sieltä lähti heti tippumaan. Kyllä viilenee kesällä. No, sitten laittaa taas ilmastointi pois päältä, niin nähdään kun lähtee taas nousemaan lämpöt. Sieltä se lähti nyt taas nousemaan. Ilmastointi kytkeytyi pois päältä. Eli tiedetään, että ilmastointi toimii. Ja tosiaan huoltokirjassa ei ollut leimamerkintöjä. Mutta oli kirjoitettu kuulakerkkynällä, että omistaja itse tehnyt öljynvaihdon alle 1000 kilometriä sitten. Ja öljy on kyllä niin kirkasta, että merkintä pitää paikkaansa. Otetaan vielä videolle tietysti, että toimii ikkunat niin kuin pitää. Sieltä. Ja apukuskin puoli. Eli ne toimii. Sisustassa, mitä nyt itse huomannut, niin peilien säätönopeista noin suojakumit puuttuu molemmin puolin. Eli sieltä puuttuu kanssa. Muuten sisusta näyttää oikein hyvältä ikäisekseen.